Heidän kaikki. Ja tänään tehdään tortillaa. Plus me tehdään itse asiassa tortilla pohjaa. Ja me tehdään täytteitä, eli salsaa, avokaatokastiketta ja kanaa. Joten aloitetaan salsasta, johon tahtaan 3 kappaletta tomaattia, puolikas sipuli, 1 kappale limemehua, tuoretta korianteria ja sitten ne kaikki menee kippoon ja pippuria, suolaa ja pippuria ja sitten jotain muita mausteita, jos haluaa. Eli no, mä otan täältä, leikkuulaudan ja aloitetaan vaikka sipulilla. Mulla on 1 pieni sipuli, koska tää on niin pieni, että mä pistän tän kokonaisen siihen salsaan. Mutta sitten pilkotaan. Okei, ja sit kun nämä sipulit on leikattu, niin pistetään ne kulhoon. Näin edespäin. Okei, sitten kun ne on kaikki kipossa, niin maustetaan. Tosiaan, täällä oli... Mä vaan pistän niitä mausteita, mitä mä niinku löydän. Eli niinku... Vähän suolaa. Sitten vähän ehkä bimburia. Vähän tämmöstä jotain sipulirouhetta. En oo ikinä maistanut näitä, ja näin itse päästi näitä annostella, mutta joo. Vähän chilijauhetta, koska mä tykkään niinku tulisesta salsasta. Körriä, en tiedä miksi. Oreganoa muuten vaan. En oikein tiedä mitä mä teen täällä, mä vaan teen. Ja sitten otan täältä lusikan estusta ja sekautan. Ja sitten blenderiin vaan menee koko hela hoito. Hei vaan, tää salsa on valmista. Tää näyttää aika hyvältä. Mä maistan tuota just äsken. Se on sen verran tulista, että jos haluatte selvitä ehjin suin, pistäkää vähemmän mausteita, koska tossa on kuitenkin sipulia. Et nyt se on aika tulista. Mä unohdin, mutta meidän olisi pitänyt ottaa kana ekaksi, joten nyt otetaan kana. Tällaisia kanoja. Ja näistäkin pitäisi sitten leikata järkevän näköisiä sellaisia pieniä paloja. Tätä kanaa saa tosiaan olla haluama määrä. Sitten me maustetaan se taas. Mä en tiedä mitä mä teen. Joten maustetaan se vaikka taas tällä sipuli jollain. Sitten tietenkin suolaa. Tällä kertaa pistän vähemmän pippuria. Sitten vähän chiliä. Ihan nyt oikeasti tosi vähän. Sitten oreganoa. Curry on ihan hyvä kaikessa lihassa. Mä en tiedä miksi tuo salsaa sitä pisti, mutta se salsa oli kumminkin hyvä. Että curryä vähän. Ja eiks muuta kuin sekoitellaan. Tähän lisätään niinku vähän öljyä. Tää ei oo pakko lisätä, mutta se antaa sille niinku vähän, että se niinku liukuu paremmin ja paistossa se on niinku edullista. Mutta sitten sekoitellaan. Ja sitten annetaan seoksen olla tuossa sivussa hetken ja mä siivoan tän tarjottimen ja paikat, jotta kukaan meistä ei saa salmonella. Sitten tulee avokadokastike, eli siihen tarvitaan 2 kappaletta avokadoa, 1 desilitra vettä, 1,5 desilitraa maitoa, suolaa, oliiviöljyä, haluamia mausteita ja se kaikki blendataan jälleen. Ja tässä olisi mun hyvin älyttävältä näyttävät oksidoituneet avokaadot, jotka näyttää aivan kakalta. Maitoa 1,5 desilitraa. Älä kaadu. Sinne 1 desilitraa vettä. Sinne oliiviöljyä. Joo, oliiviöljyä, joka näytti aivan pissalta, tai näyttää itse asiassa. Sitten pampadampadampa. Ja suolaa tietenkin. Sitten haluamme mausteita. Mä en nyt mausta tätä millään muulla kuin suolalla ja pippurilla. Ja sit blendataan. Okei, ja sitten tää on valmista. Ja odottakaa pieni hetki. Sitten tää kaadetaan kippuun. Oh my god.
tää on tämmöstä guacamole-rakenteista. Tai mä en ole itse asiassa koskaan syönyt tai maistanut guacamolea, joten mä en itse asiassa tiedä. Ja nyt tulee ällöttävä kohta, koska mä haluan sieltä kaiken ulos. No niin, ja sit tulee taikina. 3 dl vehnäjauhaa. Mä otan 6 dl, koska mä haluan dupla-annoksen tortilloja. 6 dl sinne. 1 dl vettä. Mä otan 2 dl. Joo, ja sit me jäätiin niihin vesiin, joten ne vedet sekaan. Sit vielä 1,5 ruokalusikallista öljyä. Mä pistän 3 tietenkin. Sitten tulee ällöttävin, mutta kivoin kohta. Vaivaaminen. Tää on niin ällöttävää, mutta niin kivaa, koska se vaivaa ja se on taikinaa. Ja tästä pitäisi saada niinku sellainen pallero. Se on valmis. Ja nyt olisi ideana tehdä siitä sellainen potkulainen. Ja muuten, koska kommentit ei toimi, niin joo, mä oon tosiaan kipeä, siksi mulla on tää maski. Mut koska kommentit ei toimi, niin päätetään sellaisen systeemin, että joka videon jälkeen tulee semmonen video, short video, missä mä en näy, ja siihen sitten kaikki kommentoi vapaasti, mitä tässä videossa mä kysyin. Ja short videon nimi tulee olemaan sama, mikä tämän videon nimikin on. Ja mä taas tiedän, että mä puhun nyt itselleni, sillä kukaan ei tule tietenkään katsomaan tätä videoa. Okei, sitten tää meidän leipä on valmis, tämmönen pitkä pötkö. Sitten mä oon tämmönen vähän surkee veitsi, mutta tästä sitten sellaisia paloja aletaan leikkaamaan, joista sitten niinku leikatkaa vaan niinku tällaisia paloja. Sit kun nää on kaikki tällaisia, niin mä mietin, että tässä välissä aletaan näiden niinku asettua ja tehdään kana. Et paistetaan niinku kana. Ihan normaalisti pistät öljyä pannulle. Sitten sä vaan paistat sen kanan. Okei, ja sitten tulee se mun mielestä kivoin kohta. Ja se, että me vaivataan näistä niinku sellaisia niinku laitun muotoisia. Hiljaa, ja siis, okei, no mutta joo. Nää on tosiaan valmiita vihdoin ja viime näin monen tunnin urastuksen jälkeen. Saanko mäkin yhden? Ota pois. Au. Mutta joo, se meni lattialle, ei se edes osunut sun. Niin, se osuu. Se osuu mun perseestä. Älä kiroile. Okay. No mut joo, sit otetaan tortilla. Ja mä tosiaan tein pari mini-tortillaakin, että maistaa sitäkin. Ja kana näytti siis tältä. En muista näytinkö aiemmin, mutta joo. Sitten kastikkeet. Tää joku. Joku kastike ja salsa. Hyvintuinen salsa. Ja ottakas kun mä haen lusika. Että joo, mä oina mitä rakennan. Ihana, mutta joo. Aloitetaan täällä minitortillalla, koska it's cute. Mä oon ottamaan tämän maskin pois. Pistää niinku vähän salsaa. Sit pistää. No mä nyt otan sormilla pari kanaa. Noin. Ja sitten pistää tätä. Tää näyttää aivan supersöpöltä. Mä en saa nyt käärittyä sitä, joten mä vaan otan sen näin. Todesta! Toi salsa polttaa aivan sikana. Mut muuten toi hyvä, kunhan pistää vähän salsaa. Saaden tähän nyt lisätä, että sinä et ole kovin tulista kestävä henkilö. Useimmille
useammat varmaan kestää tulisuutta paremmin kuin sä. Maisto tätä jo sitten. Mutta kun en mäkään kestä sitä kovin hyvin. Niin, joten mitäs mulle valita? Mut joo, sit jatketaan. Voisä pysäyttää sen hetkeksi? Joo. Sitten isossa muodossa tosi vähän salsaa tällä kertaa. Ja levitetään sitä. Ja sitten kanaa, koska kana on hyvä. Ja paljon tätä, joka estää, että se salsa olisi niin tulinen. Ja täällä ei saa niinku kunnolla kiinni, joka mua ärsyttää. Pistäkää paljon tätä ja vähän tätä, niin sit tulee hyvää. Ja pidemmittä puhetta.